Nosta toinen jalka eteen, ota vastakkaisella kädellä siitä kiinni, käännä, palauta, vie taakse. Nosta eteen, vastakkaisella kädellä kiinni, käännä, palauta, alas, vie taakse. Nosta polvi eteen, vastakkaisella kädellä kiinni, käännä, palauta, vie taakse. Jos tasapainoilu tuottaa ongelmia, niin tuo eteen niin, että sulla on varpaat edessä, vastakkainen käsi, käännä, palauta. Käytä takana, tuo eteen, vastakkainen käsi, käännä, palauta. Sama toiselle puolelle. Tuo polvi eteen, ylös tai päkiä lattiaan, vastakkainen käsi, käännä, palauta. Ja taakse. Polvi eteen, vastakkainen käsi, käännä, palauta. Ja taakse. Vastakkainen käsi, käännä, palauta. Ja taakse. Vastakkainen käsi, käännä, palauta ja taakse. Hyvä.